kerron teille, miten pestään ikkunoita. Aloitetaan ihan ensin näistä välineistä. Ikkunanpesuun tarvitset oikeastaan kolme perusvälinettä. Ensinnäkin hyvän pesimen. Mulla on tämmönen triplapesin, missä on kolme pesupintaa. Sitten hyvän kuivaimen. Eli tällä ikkunalastalla saa siitä ikkunan pinnasta ne enimmät vedet pois. Ja sitten se ikkunan pinta viimeistellään vielä hyvällä mikrokuituliinalla. Ennen varsinaista ikkunoiden pesua kannattaa nämä karmit pyyhkiä pölystä ja liasta pois. Ja kannattaa myös suojata ikkunan karmit ja lattia ylimääräisillä pyyhkeillä. Ikkunathan voi näillä hyvillä välineillä, mikrokuituisilla pesimellä, pestä pelkällä vedellä. Mutta mä laitan nyt ihan tipaan tavallista astianpesuainetta tähän mukaan. Noi ikkunat näyttää sen verran likasilta. Sitten vaan tää pesin tänne näin ja vähän levitellään tätä pesuainetta ja puristellaan semmoiseksi nihkeen kuivaksi. Nyt ei tipu vettä, eli tää on sopiva tähän pesimen päälle. Näin. Ja sitten vaan pesemään. Tällä pesimellä ikkunat voi pestä joko pysty- tai vaakasuunnassa. Mä pesen nyt pystysuunnassa. Ja tässä triplapesimessä hyvä puoli on se, että mä voin vaan kääntää seuraavan puhtaan pesupinnan ja jatkaa seuraavaa ruutua. Kuivaamisessa tärkeintä on muistaa se, että vedetään kuivaimella rauhallisia vetoja, ei paineta liikaa ja pidetään se lasta aika pystysuorassa kulmassa tuohon lasiin nähden. Jokaisen vedon jälkeen on hyvä kuivata lasta liinaan. Sitten nuo nurkat ja mahdolliset viivat voi viimeistellä tällä liinalla. Ja valmista tuli.